Hienoa, kun päätit likata videon auki ja tervetuloa kanavalle. Tällä kertaa ollaan vuorilla Los Angelesissa. Ja kuten varmaan takaa näkyy, niin aika erilaista näkymää kuin mitä koti-Suomen poluilla. Mutta tää on joku puisto, minkä nimeä en tietenkään taas muista, mutta se on tossa ruudulla jossakin. Ja katsellaan minkälaista maastoa täältä ja maisemaa löytyy ja tervetuloa mukaan. Tää on siis aika lailla laaja alue, tää puiston alue täällä vuorilla. Et me kierrellään varmaan pieni osa tästä ja muuta kuin polkuja netin mukaan täällä on satoja kilometrejä, niin ei tietenkään tule kaikkia kuljettua. Ja sit jos kuuluu pientä pauketta aina välillä taustalta, niin se johtuu siitä, että tuolla vuoren rinteellä on jossakin ampumarata, mutta tästä on sinne matkaa aika paljon, mutta ääni kaikuu tuolta vuoren rinteestä tänne. Ja sitten täytyy katsella koko ajan jalkoihin. Täällä on kuulemma noiden pienten liskojen lisäksi skorpioneja, kalkkarokäärmeitä, kojotteja, puumia. Ja nyt ei puhuta niistä naisista. Et saa olla vähän tarkkana ja jos kuulee helineää jostakin, niin ei ainakaan kävele sinne suuntaan. Se kertoo sitä, että siellä on joku kalkkaro häntä pystyssä vähän varoittelemassa. Mutta ei mitään, jatketaan matkaa. Tää polku, mitä tässä nyt tällä hetkellä kävellään, niin menee tosi jyrkästi. Tai sanotaan nyt aika jyrkästi, ei sillä lailla, että olisi hankalaa liikkua, mutta kuitenkin koko ajan ylämäkeä. Ja aurinko on aivan suoraan tossa pään päällä. Hän takaa tää kamera kääntää. En tiedä näkyykö teille, mutta mihin suuntaan se mahtaa nyt osoittaa toi kamera. Mutta se on ihan täsmälleen tossa pään yläpuolella. Et suojaa täällä ei liikaa oo. Ja niin kuin näette, kun ympärille katsotte, niin, tai tässä kun katsellaan ympärille, niin puustoahan täällä ei oo. Että aurinkoa ei pääse piiloon. Ja tonne heinikon sekaan ei uskalla sukeltaa, kun siellä saattaa tosiaan niitä kalkkaroita majailla. Niin parempi pysyä sieltä pois. Siellä tulee taas yksi helikopteri. Noita täällä näkee, liikuit missä tahansa, niin ihan koko ajan. Aika lähellä vuoria menee. Tossa hetki sitten tuli tää polkua meitä vastaan, niin varmaan 30-40 maastopyöräilijän letka. Ne aina pyyteli anteeksi, kun he on tiellä, kun me väistettiin vähän syrjään ja vähän väliin joku huusi monta heidän perässä vielä tulossa. Ja sit kun oli toisiksi viimeinen, niin hän huusi meille, että he on kaksi viimeistä. Niin pompattiin takas polulle ja jatkettiin matkaa. Ystävällistä toimintaa tommonen. Suosittelen kaikille suomalaisillekin käyttäytymään noin, kun siellä kotikontujen poluilla liikkuu. Nyt näkyy kuvassa hyvin, että miksi tämä polku on tehty menemään tällä aina poikittain rinteeseen nähden. Kun tässä vasemmalla näkyy, että kuinka jyrkkää tämä vuorenrinne on. Ei ihan suoraan viittis ylöspäin kävellä. Ja kattokaa nyt noita maisemia. Aivan uskomattomia. Tuolla päin jo kaupunki. Ei varmaan rakennukset kuviin näy. Ja sit siellä on saastesumua taas niin paljon, että se peittää pitemmälle tuo alhaalla näkyvyyden. On tää ihan mieletön.
Nyt ollaan kohta 40 minuuttia kävelty ja koko ajan mennään ylämäkeen aika jyrkästikin, vaikka tää tuossa vuoren rinteen sivuttain meneekin. En tiedä, tuolla vastarinteessä kun näkyy taas polku tollain niin kuin toiseen suuntaan kallellaan kuin tää missä nyt ollaan, niin saa nähdä mennäänkö me tuolla jossakin vaiheessa. Ja tuolla ihan edessä näkyy nyt tuommoista lohkeilutta täysin pystysuoraa kallioseinämää. Täällähän tosissaan aika paljon on myös maanvyörymävaaroja sadekaudella, mutta nyt ei ole se kausi onneksi, kun on päälle 30 lämmintä ja käytännössä pilvetön taivas. Jotakin tuommoista pientä haituvaa siellä täällä näkyy. Kuvataan teille tähän väliin pieni pyörähdys. Näette 360 kuvan, minkälaista maastoa on. Tonne päin nousee jyrkästi niin kuin tohonkin. Ja tää suunta, mistä pyörähdys alkoi, niin tuolta me ollaan tultu. Maisema aivan mieletön. Ja yhä vaan ylöspäin mennään koko ajan. Ja tuota vähän pilviäkin näkyy nouseva vuorien takaa. Ne ei toki välttämättä tänne asti tuu. Et tuollahan on toinen vuori, on paljon kauempana ennen merta sitten. Niin voi olla, että ne pysähtyy tonne. Tässäkin tuulenvire tulee päinvastaisesta suunnasta juuri tällä hetkellä. Ei ainakaan ton tuulen mukana noi pilvet liiku tänne, mutta toki eri kerroksissahan tuo ilmavirta voi olla täysin eri suuntaan ja miten se sitten näissä vuoren rinteissä nousee. Mä oon ihan tyytyväinen, että tää polku on niinku tämmönen tiemäinen, vähän leveämpi. Kuitenkin vaikkei olla tuommoista noin 30 senttistä liskoa suurempaa ötökkää vielä nähty, niin tuolta puskasta kuuluu kaiken maailman rapinoita ja ääniä. Että ihan tyytyväinen on, ettei tarvi vetää nilkat kiinni heinikossa. Ja noita kotimaisittain sisiliskoja, kai ne sisiliskoja on täälläkin, niin niitä tossa vilisee jatkuvasti, mutta ne on niin nopeita ja niitä on hiekan värisiä, että kuvaa niitä on vaikea saada. Mutta mä tuossa eilisellä lenkillä, kun oltiin Lake Hollywoodilla, niin sain hyvän lähikuvan sellaisesta, niin mä voin tuohon ylänurkkaan pistää kuvan, että minkä näköisestä kaverista kyse. Ja nyt tää pikkuhiljaa kääntyy tää polku tämän vuoren toiselle puolelle. Tää alkaa maisema vaihtua niinku eri suuntaan kuin missä se oli alku. Ja yhdessä välissä sanoin teille, että täällä ei ole puustoa, niin hirveetä puska näkyy tuo edessä nyt. Ainoa paikka, missä on tähän mennessä näkynyt varjoa. Ei tosiaan vuorikatteen varjoja, kun aurinko on suoraan päällä. Mutta ton alle pääsis varjoon, jos sinne vaan uskaltais mennä. Mutta toi heinä tossa ympärillä, jos se on samanlaista nyt kuin tossa vieressä, niin se on kuitenkin tommoista vyötäröastin mittaista ja niin poispäin. Niin mä en ainakaan uskalla sinne kävellä. Mut hetkinen, mitäs tulee tämän mutkan takaa? Täällähän tulee lisää noita samoja. Saadaanko me kohta pieni hetki varjoa? Tässä on ainakin siihen mahdollisuus. Kattokaahan tätä. Tunnin kiipeämisen jälkeen valtava varjo. Toi paikka on ainakin 5 metriä pitkä toi varjokohta. Taidetaan pysähtyä tähän kohtaan juomatauolle. Ja nyt oikealla puolella näkyy suurin näkemäni sähköjohtokela. No ei se sitä varmaankaan ole, mutta eikä toi ole joku vanha vesisäiliön alussa tai muu vastaava, mutta muodoltaan aivan niinku sähköjohtokela.
Olisi kyllä ollut kieltämättä ihan reilummin piuhaa tossa kelassa, jos se sellainen olisi. Ja vau, nyt ollaan sillä puolella, että täältä aukeaa nyt näkymät tonne vuorten väliin toiselle puolelle. Mennään tonne alle. Mä näen jo aika hyvin sinne ja silmän kantamattomiin pelkkiä vuoria. Ja jos joku ihmettelee, minkä takia mä puhun teille koko ajan monikossa, että me jäädään tähän ja me mennään tonne, niin sillä mä tietysti tarkoitan itteni lisäksi teitä. Ja on mulla toki matkaseuraakin, mutta ei hän halua kuviin. Et vaimon kanssa ollaan täälläkin liikenteessä. Mutta tää on, kuulkaa, tää on siis jotain aivan uskomattomaa mahtavaa tää maisema. Mä rapsin toki täällä myös valokuvia samalla kun pyörin, niin mä pistän teille sitten Instagramin puolelle kuvagalleriaa. On tää jotain ihan järjettömän hienoa. Voiko siistimpää paikkaa ottaa teille loppuhöpinät? Tuolla näkyy laakso ja sen takana vuoria mun selän takana. Niin ajattelin tässä kohtaa nyt kääntyä takaisinpäin. Tosiaan ihan vaan sen takia, kun tää vaahde on aivan mieletön. Ja polkuahan nyt jatkus vielä 100 kilometriä, että ihan ei loppuun asti kuitenkaan pääsis, vaikka yrittäisi. Mutta tosiaan käykää kattoo Instagramin puolella kuvagalleriani, tai ehkä useampikin täältä tätä kuvattavaa kuitenkin riittää. Jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin tee se nyt. Klikkaa myös sitä kellonkuvaa, niin saat aina tiedon, kun mä julkaisen tänne uutta. Mut nyt lähdetään pikkuhiljaa tonne alaspäin ja me nähdään seuraavan videon parissa. Se on morjes!